Oikein mukavaa päivää täältä Attendon Kankaron puistosta Kouvolasta. Täällä mennään kohta kahville tutun porukan kanssa juttelemaan elämästä ja elämänmenosta ja maailmasta. Ties mistä? Tulkaa mukaan! No niin, nyt ensin kahvit kuppiin. Meillä on muuten aika hienon näköinen pöytä täällä, eikö se ookin? Kyllä. Että tarjottavatkin on ihan, että... Onko tämä ihan normaalia teillä täällä? Joo, tämmöisiä? Kiitos. Meillähän on päivittäin tämmöinen. Mä olen Petty Oksa, 90-vuotias ja syntyään Kauhavalta, mutta koko oikeastansa niin sanotun tuottavan elämän, niin mä olen asunut Kouvolassa. Mä olen Kouvolaan tullut avioliiton kautta vuonna 1952. Ja täällä sitten on saanut 4 lasta ja sitten lastenlapsiakin on ja sitten vielä sitä 4 polveakin on. Että kyllä meitä on tosiaan jälkikasvua paljon. Ja sitten meillä on Teuvo. Teuvo, 82V. Virallinen nimihän on Teuvo Mäntylä. Ja Mäntylä nimen sain sille, kun minun isä ei hukku ennen minun syntymää ja ne oli kihlois ja käräjillä sitten käytettiin, että kihlakumppaninsa tunnustama nimi ja sai Mäntylän nimen. Ja sitten meillä on seniori Sirkka, 96. Voimme sanoa, että olen itseäni paremmassa seurassa. Olen sanonut joskus, että luoja on aina unohtaa minut tänne, mutta en minä siihenkään usko, mutta ne on vaan minulle luottuneet päivät, niin toimeen tulla. Ruvettaisiko me syömään kakkua? Kuka aloittaa? No meidän vanhin. Aha, ihanaa henkilökunta. Loistavaa. No hei Sirkka. Kiitos. Sitten Petty. Joo. Ole hyvä. Kiitos. Ja Teuvollekaan. No niinpä niin. Niin, jos jatketaan juttelua, että onko tullut jotenkin uutta erityistä yksinäisyyttä tämän koronan takia? Eihän se tarvitse aina olla sitä seuraa, että sitä voi lukea ja käydä ulkona ja eihän se mukavaa ole. Te olette kaikki rokotettuja. On. Joo. Että ne on kunnossa. No mitäs mieltä Betty on? On se vaikuttanut sillä tavalla, että aina joku lapsista oli mun kanssa niin kumputelmalla siellä asunto, niin siellä yötä sitten tuli perjantaina ja lähti sitten sunnuntai-iltana pois. Mutta kyllä ne nytkin on sitten olleet, mutta ei ne sitten montaa päivää yhtään menoa. Mutta mulla on 4 lasta, niin jokaisella on kuukaudessa oma viikko. Aiku hienosti järjestetty. Joo, eikä ne ainakaan mun kuullen riidelle, että mä sinne nyt menen. No entäs Teuvo? Tyttäret on Joensuussa vanhempi ja Kontiolahdella nuorempi. Ne ovat siellä. No tuntuuko yksinäiseltä? No ei, kun minä olen ollut yksinään 86 vuodesta saakka. Asun yksin omakotitalossa, niin eihän tämä ole mikään muuttunut. Niin, mutta tietysti siinä vaiheessa on muuttunut, kun muutit tänne. No niin, täällä on seuraa ihan ja täytyy sanoa, että kun täällä on niin hyvä palvelu, niin ei tunnu yksinäiseksi sekään. Niin. Kun voisi tarkistaa kelloon, kun tietää, että koska pitää tulla, niin katsoo omaa kelloa, että onko se ajassa. No keskustelujahan on vaikka minkälaisia, ihan laidasta laitaan. Riippuu siitä, että mikä päivä on menossa ja mikä vuoden aika on menossa. Et sieltä ammennetaan kyllä. Se on paljon sit muistelua, että mitä tehtiin ennen, miten harrastettiin ennen, mitä syötiin ennen. Juhlapyhien aikaan se totta kai se keskustelu on paljon sitä juhlapyhiin liittyvää muistelua, josta ihan selvästi ikääntyneet nauttii valtavasti.
toki vaikeistakin asioista välillä. Muistellaan sota-aikaa, muistellaan sitä, kun Karjalasta lähdettiin kahteen kertaan, toisella kerralla ei päästy takaisinkaan. Kaikki ei halua niitä muistella, mutta muutaman kanssa on paljonkin keskusteltu siitä. Et hyvin monenlaisia. Ja sitten huumori on kyllä sellainen, mitä ei voi unohtaa. Että täällä on, tiedät, välillä on tuntunut, että on niin ronskiikin huumoria, että ihan punastuu hoitaja itsekin, vaikka on, ei nyt kovin vanha vielä ole. Kuinka nämä ikääntyneetkin, niin kyllä sitä huumoria heitetään ja se on hyvä niin. Et useampikin on sitä kertonut, että no eihän tästä mitään tulisi, jos ei vähän huumoria heitettä. Se näinhän se on. Ei se huumori saa kadota sieltä mihinkään. Ihania keskusteluita. Teidän omassa elämässä, onko siellä jossain, kun taaksepäin katsoo, niin vastaavanlaista poikkeavaa aikaa? Kyllähän tähän ikään on jo paljon ollut kaikkea. On koettu sodat ja ainakin. Niin kun, no, silloin kun oli nuori, niin ei ihan samalla tavalla ottanut, niin kun ajattelin, että miten. Mutta minultakin on sota-aikana veli kaatunut, että on tässä ollut paljon ikäviäkin aikaa, mutta eteenpäin täytyy vaan mennä, ei siinäkään auta. Niin. Mitä me voitaisiin oppia tästä koronasta ja karanteenista ja kaikesta? Opittu ainakin se käsihygienia ja sitten, että ilman maskia ei mennä varsinkaan elintarvikekauppoihin. Joo. Ja sitten jos nyt tätä maskista tehdään sitten semmoinen, että se on kauhistus, mutta jos sillä saadaan pysyttyä jollakin tavalla aisoissa, niin tämähän on pieni haitta. Kyllä, joo. Tuntuu vaan, että on vaikeaa saada sit oppia perille. Kun vapautetaan, vähän saadaan niin kuin kuriin, niin sitten vapautetaan ja sitten se lisääntyy. Että hidasta on oppi. Hidasta on oppiminen, joo. Kun sä ajattelet elämääsi taaksepäin, niin löytyykö sieltä tämmöisiä? No kyllähän sieltä löytyy. Jos ei nyt oteta sit isän kuolemaa ennen syntymää, että niin. Sitähän en mie koskaan nähnytkään, kun on ollut kolauksia, mutta on sitten taas parempiakin hetki. Teuvo on urheilumiehiä ollut, tai sinä niin, vaan urheilijan tuottajia. Niin, urheilijan tuottajia, mutta sulla on ollut kyllä kaikenlaista muutakin touhua no, tässä muuta elämässä. No muuta on ollut että sitten kyllä. Eli Mäen Vilppulan nuorison seurassa sä oot ollut 30 vuotta puheenjohtaja. No niin, ja nyt ne teki vielä kunnia puheenjohtajana sitten. No joo, mitä tämmöinen nuorisoseura tekee? Tai mitä sinun johdollasi tehtiin? No on korjattu taloa tietysti. Menin sen takia mukaan, kun että no lapset pääsivät pelaamaan sit lentopalloa. Ja eihän ne pääsivät pelaamaan, jos ei vanhemmat yhtään niin kun tue sitä seuraa. Eihän se seuralla rahaa itsessään ole. Joo. Sitten pidettiin tulisuudelmatanssit 1993. Siellä oli yli 2000 henkeä. Sitten niin. Ne tuotti vielä sen verran, että siinä puolet makso esiintyjä kului ja toinen puoli jäi ponnelle, mutta ei se liian vähän se tuotti, ei ole kukaan muistannutkaan, että niitä on ollut. Ja siihen mie vetoan just, että jos lapset haluaa harrastaa jotain, niin kyllähän vanhemmat pitää olla siinä niin kuin mukana ja tukemassa. Ei ne seurat voi muuten toimia. Tämän työn yksi helmi on tavata uusia ihmisiä ja ihmisiä, jotka on elänyt jo vähän pidempään kuin itse. Tulee uusia asioita eteen historiasta ja ihmisillä on kokemuksia, elämän kokemusta, tosi arvokasta tietoa. Ja monesti näkee, että kun päästään puhumaan ihmisestä, hän pääsee kertomaan, hän haluaa kertoa jotain omasta menneisyydestään, omasta historiasta. Niin se innoittaa häntä itseään ja tuo monesti niitä hyviä muistoja ja hyvää mieltä ja virkistää. Samoin se muistelu työvälineenä on niin läheisille kuin ammattilaisillekin hoitajille yksi oiva keino esimerkiksi valokuvien kautta aloittaa keskusteluja. Mikä se on sitten tämä Hermanni arvonimi? No se on Suomen Nuorisoliiton myöntämä kunnianimi.
se on lähtenyt Pohjanmaalta, niin kuin tämä nuorisoseuraliittokin lähinnä. Joo. Ja se on valita aina vuosittain Hermanni ja sitten on Hermanska. Aha. Ja ne on sellaiset tittelit. Minkälaisia ansioita siinä täytyy olla, että pääsee Hermanniksi? Pitkä aikaan seuratyö, ei minä nyt ainakaan muuta ole tehnyt. Ihmeellistä. Mutta sitten täällä on vielä yksi juttu. Yksi juttu, että sulla on yli 20 vuoden kokemus semmoisesta päivän työstä. Joo. Valkoisella parralla. Valkoisella parralla. Punaisilla vaatteilla. Punaisilla vaatteilla. Ne lapset tuli syliin ja vanhemmat meinas sotkeen ja semmoiset, kun sit vähän rauhoitteli, niin ne istui polvelle ja niistä tuli ihan kaveriin. Vanhempiin täytyy vaan sanoa, että onko se nyt varmaan se Vilmi siellä rullas, että sit kun pukki lähtee seuraavaan paikkaan, niin sitten te alatte vasta valokuvia ottaa. Että piti vähän johtaa sitä hommaa. Niin varmasti, joo. Kaikkihan siellä on töpinässä, että ollaanko kilttejä oltu. No minä kysynkin yleensä, onko isä ja äiti ollut kiltti. Jaha, no mitä ne lapset vastasivat? No kyllähän ne sanoi, että kyllä ne nyt oli toisinaan, ei ole ihan niin kiltti. Sitten tansat, että sanoi, että ei me saa sanoa. Jos olisi vanhat riidelleet. Se tehtiin, kato siellä niin kuin Korjan ponneille etupäässä ja nuorisoseuralla sitten sen jälkeen niin kuin talkootyönä. Joo. Mien en siitä mitään rahaa saanut, mutta seura sai sitten aina jonkun, mikä siinä nyt oli, parikymppiä, kolmekymppiä se käyntikerta. Joo. Miltä sinusta tuntui muuttaa tänne? No olihan se, kun Minja ja tytär sai viimeinään läpi, kun ne olisi vaan pitänyt asua kotoa ja kaatuilla siinä. Ja ei ollut paikkoja, ei ollut paikkoja. Mutta sitten pääsit tänne. Pääsin niin, että se on lottovoitto. Me haluaisimme tulla kuvaajan kanssa katsomaan Teuvon huonetta. Sopiiko sopii. Sillä? Sopii. Me erittäin hyvin sopii. Kiitos. Tämä on siis sinun kotisi. Kyllä. Ja tuolla näkyy oikein iso suurennettu kuva sinun sieltä syntymäkodista, joo, eikö niin? Ja sitten siinä on minun pojan tämä nuorempi tytär, joka on siellä armeijassa. Se on ylioppilaskuva, se valmistui keväällä siinä ovessa. Joo. Ja sitten on se lapsen lapsi siinä, oi, se Marie. Ja keittiö sulla on niin kuin muillakin. No, tämähän oli siellä loistoasunto, kun olisi joku, joka tarvitsisi tehdä ruokaa. Miehän en tarvitsisi sitä tehdä, mutta ette voisi olla. Tämä on oikein mukava pieni koti. No tämähän on, tässä on kaikki. No mutta kiitos tästä huoneesittelystä ja kiitos tästä koko päivästä sulle. No kiitos vaan. Hyvä kun kelpas. Kyllä kelpas. Nyt on aika sitten vähän levähtää. Tulkaa toistekin kahville ja juttelemaan. Hei hei!